No niin. Tervetuloa seuraan Maideita. Tänään olisi tarkoitus lähteä tästä hallille rakentamaan kyttäyskoppi loppuun. Tehdä katto siihen loppuun ja vähän hyllyjä ja sitten sen saa pihalle ja sitten hyvät kuvat ja myyntiin. Mutta lähdetään kattoon. Palataan hallilla sitten taas asiaan, kun saavutaan sinne. No niin, hallille saavuttu. Työkalut ja kattohuopa autoon. Sitten ajetaan takapihalle, niin päästään kopin äärelle. No niin, kopin luona ollaan. Haetaan kattohuopa ja työkalut autoon. Alkaa kuulemaan työmajan huollamallilla. Siellä on jo vähän huopaa katossa. Ikkunat saatu paikallensa. Ja tänään pitäisi laittaa kattoon huopa loppuun. Mä näytän teille. Pääsee vähän korkeammalta näyttämään. Siellä. Siellä on nyt pyörästi puolikattoa jo laittu huopaa, että ihan hyvällä mallilla. Mutta jatketaan kohta. No niin, eli seuraavaksi olisi tarkoitus tehdä katto loppuun. Sitten tehdään tänne sisälle vähän jotakin hyllyä kehitellään. Ja ehkä pientä pöytätasoa tonne. Niin alkaa olemaan ihan pikkuhiljaa sitten valmis. Ja sitten olisi tarkoitus varmaan laittaa se myyntiin. No niin. Toinen huopapätkä leikattu ja nyt se laitetaan se huopa kiinni. Minkälaista kontenttia haluaisitte jatkossa kanavan sisältävää? Onko se justiin sellaista eräilyä ja kalaskavereitten kanssa? Ja sitten kun taas metsästysaika koittaa syksyllä, niin metsästysaiheessa. Tuoda vähän itseänsä ilmi, että minkälainen sisältö niin sitten kiinnostaa. Ja sellaista. Tällainen. Sinne vähän huopaa lisää ja niin sitten tulo sitten hyvä. Sellaista sitten. Kyllä. Tarkoitus olisi sitten syksyllä tähdätä hirvimettälle ja nyt ei keretty sitten tällä kevättä pukkijahtia ollenkaan, että tässä on niin kaikkea vireillä ollut ja tää koppi pitänyt saada piakkoistakin valmiiksi ja semmoista. Mutta palataan taas hetken päästä asiaan. No niin, se olisi ympäriinsä huopa naputeltu kiinni, vielä pitää saumat leikata. Ja sitten olisi katto valmis, päältä on tosi naltassa kiinni. Mutta siellä alkaa olemaan huopa hylmätellä kiinni. Ja pikkuhiljaa se siitä etenee. Niin moro, nyt olisi koppi valmiina. Sellainen siitä tuli. Ihan hyvän näköinen vaikka itse sanonkin. Nyt mä näytän
teille miltä se näyttää sisältä. Odottakaapa hetki. Tältähän se näyttää sisältä. Vähän sinne pitää vielä hyllyä ja pöytää keksiä, mutta valmis siitä tuli. Kyttäyskoppi. No niin, hyvää iltaa YouTube-kansa. Se olisi vihdosta viimein kyttäyskoppi valmis ja vein sen sinne aitiopaikallensa metsän reunaan, missä on kauriita nähty ja mäyrä ja siellä on mäyrän pesäkin. Ja nyt vähän kavereitten kanssa pikku huilia tälle iltaa. Pikkusen eväks makkaraa ja hyvällä nuotiolla ja pikkusen lähdettiin kalastamaan. Tää on mun vanhempien mökkiranta. Ja sellaista. Mutta palataan myöhemmin taas asiaan. Tässä vähän kalassa. Pari ahventa on tullut. Ne on paistumassa. Toivottavasti tulee lisää syömistä. Tässä on pientä chilliä iltaa viettämässä kavereiden kanssa. No joo, sitä olisi eväät syöty ja nyt sitten vähän kalastellaan vielä ja chillaillaan tässä nuotion ääressä ja höpistään niitä näitä ja sellaista, että ei mitään. Kiitos kun katsoit videon. Tykätkää, jättäkää kommenttia, mitä tykkäsitte tällaisesta My Day-videosta. Ei mitään. Seuraava video. Se on moro.